Howdy do, osa 41. Olemme tulleet yhden kerroksen ylöspäin. Ja tuota, tässä on nyt kuulemma herra Koffing vitun, koko vitun tiimi vittu. Olen direktööri, olen päättänyt vittu välittää kaikkea Team Rocketti-paskaa internettiin ja vitun haters gonna hate ja good on good ihana job, työ. And I'll be waiting. Eek! Minä vittu jotakin, kuka sinä ai olet maito, mitä tunteeko tää meidät? Ai minä kun on... Niin just, taas tämä vitun sama homomies. I tire of these games, Petrel. And that means you are... shit, 30 leveliä. So what, I will kill it dead. Because sensuuri iskee. No vittu jee, veäpä sitä takleas kuule ihan niin paljon kuin haluat vaan. Whizzing, oho. Tähän saattaa jopa joutua käyttämään muutaman. Joo. Vittu, älä lyö ohi, mankka! No niin. Ei ääni voi missata. Niin, saatana, se olisi jo nyt kuollut, jos sä olisit äsken lyönyt. Kylläpä se nyt jaksaa lyö ekana, onneksi. Mm. Se ei kyllä haittaa yeah, boy! Coffee! Etens! Seconds! Onneksi noita kattaa on tuottu perään taklaan. Sinne meni! Sinä ja sun 69. Juuso 69. Mhm. Ei ku mitä vittua mä teen? Lol. Hypnoosia. Mä en takleen suhun, koska olet taklehomo. Noin. Peter Koffing. Koffing. In. No. Oh! Au. We can take this. Mama! Holy shit, joo, tää vaihdetaanko siihen viilokkiin? Vaikka. Mama. Just hoping that it doesn't explode as well. Oh, it won't. It's just a coughing. Just like the last one was. That was a special kind of coughing. Look, it is dead. It was more Shindeiru. No niin, kuunteles tarkoin. Stashasimme oikean miehen alakertaan ja siellä hitoon kyrpätunnelissa on kivaa kaveria jotakin, joo. No antapa se nyt hyvin mieli meille avaimen muka. Onpa hirveitä pahiksia nämäkin. Elikkä. Pitäisikö meidän tallentaa? Hyvä pointti. Niin, ja muuten meillä on kohta vastassa taistelu ES Jonnen kanssa taas vaihteeksi. Joo, mutta... niin se on tänne nyt, eikö? Ei oo kiikarsu, mutta eiku... Ei, it's not this one. Alaspäin vielä. Se on siellä missä me käytiin hakee se uniformu. Aa, okei. No... hetkinen. Joo, tänne. Elikkä pois täältä. Joo, ulos täältä. Pitäisikö käydä centerin kautta ihan? No ei. No ei. Tietenkään. Nöy. Niin, nöy. Lol. Center for noobs. Noobcakes. Niin. Vain heikot käyttävät pokecenteriä. Hello and welcome to center. Nuslocket challenge ilman, että saa käydä centerissä ikinä. No minusta, eikö se tää noin? Joku semmonen variantti on ok. No varmasti on, mutta ajattelen nyt. Kyllä mä niinku... sen vielä ymmärrän, että potioneita käyttäisi näin, mutta PP:t. You gonna run out of the PP. PP. Otapas. No sinne pääsen tuosta ylhäältä sinne mestaan ainakin. Tosiaan ES Jonne. Joo. We're gonna die. No, we're not gonna die. Hetkinen, mitäs kaikkea sinä on? Pitäisikö me hakea karvia ennen mukaan? Mä en tiedä. Se voisi olla ihan hyvä vaihtoehto. Takas sen sentteriin. Kenen tilalla me laitetaan? Laitanko taas lohen tilaa? Vittu sitä pyörää. Mitäs kaikkea sillä on? Sillä on se joku magnemaittipaska. Kyllä me voitais pitää lohi. Okei, eli... mulla.
Voodoo, ei sitä vitun siikaa kuin tämä. Huvisvits. Apua, mitä mä tein? Sä vaihoit tuota... Okei, okay. Noniin. Apua. Jotakin vaihoit. Joo. Hetkinen. Varmaan sokeria ja hunajaa ehkä tarvitaan. Sillä on golbattia ja jotakin. Pitäisikö meidän laittaa keksin päälle? Laitetaan keksin päälle. Keksi meni laatikkoon. Keksi lauta. Joo, keksi meni niin keksi purkkiin. Cookie jar. Nyt... Let's go gamble. Nope. Walter flip all day. Nope. I has had enough of that shit. Smoke. Joo. Poltetaan... Meni tohi. Vittu. Ah, niin taas näitä. Huhuhu! Rakettiryhmät ovat mustia miehiä. On jännää. Joo, otitko sinä raketin? Olet ihana. Ehkä voit kasvattaa legendaarisen pornon. Älä huoli, minun pitää mennä. Joo. Laitetaanpa joku eteen. No, siellä on joku edessä. Milläkä se aloittaa? En tiedä. Karvinen. No, okei. Okay. Joo. I am scared. Just saying! You're always scared. It's what I do. Uh-oh. It is glitchy time. Mihin me tallennettiin? No, ihan vähän matkan päähän. Lods, emmonen kato. Minä tallensin tähän. Pitäis meidän restarttia, Romi. Joo, no joo, laitetaan me opausin vaan joo. No niin. Jouduimme resetoimaan Romin kahdesti. Kyllä. Rakettimiehiä. Kenet pietä ees? En minä sinne vittuun pokedeksi haluun. Huvikip. Tai no... No on täällä magnesium, jos tuossa on tuo joku raketti. No rocketster. I don't care if you're lost. You show up here, you are nothing but a victim. Ne ovatpa sympaattisia henkilöitä. No... Voi jee! Jeesukset. Jeesukset. No. Vanha vitsi. Oletko kuullut ennen? En. Etkö? Sä olisit, että mitä niin... Niin Jeesus sanoi jouluna. Jeesukset! Hehe. Makka saa kohta levyyn. Niin saa kohta levyyn. Me ei heittää potion sille. Ei. Too late now! Too late now! Ees jonne! Pidättele sitä! Mitä kerroin sinulle pettämisestä? Joo, whatever. Luulin, että jotakin häntä ja johtaisi lanselle. No eipä tullut esiin, no ei sillä väliä. Minäpäs ajattelin, että takata sen täällä, mutta minäpäs maksankin kalavelat pois. Nope. We is not gonna die. It has only 5 bogeymans. Should extra sensor. Yes. Ai. Au. No. Position. Positions. Extra. No ei. Fucking fog. Magnesium ei. Ei. Mankka. Ei. No niin, yes. Tapaa se. Fucking fuck. Vielä keskitytään kerran. I think we can take it. Joo. Elää nyt vittu! Ei. Käytä sitä. Yes, hyvää. Crit. Ei. Vielä vesti. Ai. Au. Pinch. Saatana. Ai. Vitun bite. Tuo on ihan sukaasta. No, yeah, yes, hyvää mankkaa.
leveliä, kyllä. Feralgedr. Kyllä me tää hoidella. Mitä? Kyllä me tää hoidella. Sokeria ei kyllä uskalla ainakaan, että... Vai? Sitä mä tässä just itekin mietin. That's why I said we're dead! No. Pitääkö me pitää mankkakentällä? Vai? Iskäkö karvikseen mitä? No ei se superia tee, mutta jotakin. Mä tiiä. I think something. No... No sano nyt navigaattori jotakin. I'm scared! No, se ei auta hirveesti, että sä oot peloissaan. Kuka nyt laitetaan? Kokeillaan karviaista. Niin. Chops. Ai. Tissikunahurut. Au. Niin se tekee trashia seuraavan. Okei, no pitääkö loukikki, onko tää painava? Ei se mun mielestä ole hirveen painava. Karate chop voi kiltata. Okei. Karate chop. Oh! Heels. Ah, se menee tosta trashista konfuusiin sitten. Se ei vielä mennyt, elikkä se iskee vielä yhden kerran. Käytä nyt sitä potionia! Tää on superi vaan. Kuitenkin. No, niin. Niin, kun mä mietin tossa, että täällä... Let's take it, hopefully. Yes, we can. Let's we can. Au. No niin, se on konfussa. Nyt hiilis. Uudestaan. Hiiliä. Koals. Yes. Yes. Chops. Yeah. Iske. Yes. Fuck yeah, se kaatu sinne. Kyllä, hyvä karvis. Levels. Jaa! Vittu, tämähän menee hyvin. Hunter. Hetkinen. Vai pitäisikö meidän vaan Assuran säässä? No joo. Me tehtiin sille Eusinen Hunterille sama. Tehtiinkö? Mä en muista enää. Koska muisti. Toivotaan parasta Assuran se... Confusion. No okei, tuo ei nyt vielä meitä tapa välttämättä. Niin, Assuran se. Tee se. Yes! Vitun Jonne. Meet litkimään tää ESS muualle. Niin siellä, mikä on... Okei. Okay. Se on Ice ja Dark, eli se on erittäin heikko fighting. Okei, okay. Karate hop! Feint attack. Hehehehe. Yes. Boma! Siellä se 69 taas on. Magnemite, nyt se vaihdetaan varmaan. Ei. Eikö vittu niin, se oli kuin niin, sorry. My bad! No kylläpäs oli hyvä veto ottaa karviainen matkaan kyllä. Joo. Why did I lose? Eikä meidän ketään muuta tarvinnutkaan käydä. Mankka oli siinä alussa. En ymmärrä. Mitä Lansen, onko Lansen sanomiset totta? Rakkaus, luottamus, ovatko ne jotakin mitä läkkään? Minä olen vitun emo-lapsi, häivyn nyt. Joo, minä en saatana ole homo. Save. Vähätäänkö me lohi pois koneelta vai jatketaanko? Jatketaan näin. Meillä on lohi. Eikö niin vittu? Keksihän meillä olikin koneella. Jätänkö, lähdetään lohi kärkeen. Kap. Hello. Lohi kärme. Miksei tuota tein oo aikaisemmin lol. Kirjolohikäärme. Ai. Setskin toimii. Ai. Fuck you, guy. I'm kill you dead. Things. Vaihdetaan. Pilogi. Jumps. Surfster. Surf. Hei. Rantata. Ai, sucker punch, fuck you, guy. Yay.
Tää on putsle taas. Dog. Ei taas pusleja. I hate pusels. Olpas. Painers. Joo. I am aware of... Haarukoi hyvääsi. Aha, näet on taas varasmies. Mä vähän jaskan näkön. Joo. Eikö näin, vaihdetaan. Viilokki on meidän antikofin. No ei. Surfade. Sitä confusionsia. Ei tuhlata surfeja turhaan. Magmar. Eiku vittu, en mä vaiha. Nyt tää surfendaalenia. Au. Hei hei, ja viilokkileveli, yes sir. Alright. Merci. Merci, eli kiitos. Se on ranskaa puhuva mies. Smokeball. Ah, tuo on nyt se tavara, mikä jos sulla on, niin voi aina juosta karkuun. Ah. Mut ei tarvitse. No pidetään lohi sinne. Eiku niin, tallennus. Kallennus. Hello! Ne ditchasivat tämän projektin ennen kuin vittu valmistuivat. Minä etsin tuon vasen yli aarteita. Luuttii täällä. Kyllä. Orson. Growlite! Growlite! I want the Growlite. It's so cute. Is we kill it? I want Growlits. Is we kill it? Is we kill it? Yes. Leer. Kuoleko se tisteri? Täh? Kuoleko se tisteriin? No en minä tiedä. No, pitäis tietää. Kuolihan se. Kofing. Kofing. Tää on viilokki taas se confusionia vaan. Dirty dirty. Hei hei. Niin vahva. Hello. Confounded by the doors are we? I'll let you in on a secret if you can beat me. Coffee. Coffee. Lohi! Random. Joo, uskallatko meitä rahakaata? Varmaan. Hopefully. Kun minun kohta sieltä tulee jutun self-homo-paska. All by myself, destruct. Joo. Nyt vois vaihtaa. Onko magnesium? Come. Super, super. Tackles. Ei kuulu. Maisteri Fäppä. Mihinkä tämä tökkäsi johonkin? Tää? Tökkäsi johonkin kiinnittänyt. En osaa tuolla, että tämä jäi tyyliin johonkin, you know. It has happened. Mutta tota noin. Niin, mitä sulla on salaisuus? All right, hintti. Katso jotakin ja paina jotakin. Selvä. Elikkä voisimme tehdä tämän putselin ensi jaksossa. Niin, voisimme tehdä. Hyvästi. Ikuisiksi ajoiksi. Paitsi ei. Bye bye.